No nyt lähdetään kokemaan niitä verkkoja. Keli on aika tuulinen tällä hetkellä ja plussa-asteita. Eli olisiko, että 2-3 astettakin jopa lämmintä. Potkurikeli nyt täällä järvejällä on hyvin heikko johtuen tästä nuoskalumeesta jään päällä. Tässä jäällä tää menee ihan hyvin, mutta sitten kun se on tuskittuna lunta, niin se vaan tykettää. Niistä on lahnasta, kun sä puhuit. Niin, arveli, että 3 kuppaa ja 2 lahnaa. Niinkö se oli se suhteen? Niin se ehkä voi olla. En oo ihan varma. Mikäs sinun veikkas oli? Eikö se ollut? 2 kuppaa ja 3 haukkaa. Joo. Siinä kepit ruppee häämättämään. Harvemmin on tammikuussa ollut tämmöstä keliä, että plussaa ja jääkelit näinkin hyvää tuntä. Vähällä työllä kävelemään. Yleensä se on ollut semmoista sohjo, loskaa ja kohva. Mutta nyt on kyllä oikein mahtava keli. Siinä se on. Siihen se on jäätynyt. Suoraksi tätä. Tai minnekä sä vaitat sä tonne päin? Mä tän vettä sinne päin. Joo, ei sillä apeli. Thank you.
tossa. Kunnolla noin, ettei oo aave. Vähän on huono. Potkiko yhtään? Ei tunnu. Jaa. Se lähtee tuo pyroksi. No, en ehkä. Mulla kerran lähti ahki jo tähän tyyliin. Sitä en kyllä saa kiinni mitenkään. Karkas. Tullaanko kalaa? Laitan tuonne. No niin. Kuha. Vittu, tää on kuollut jo. Eilen olisi pitänyt käydä. Tää täytyy mennä muuten heti. Ja semmonen näppi tuntuma, että kohta tullu ekalla. Mitä tääkin on kuuluu? Mutta kyllähän tosta hyvä tullu, kun savustaa. No.
Siinä on ihan terveellinen. Joo. Tää on ihan putki. Se tuo kuha, niin se tuo päämuoto oli semmonen, että se tukehtuu. Niin se aika herkästi varmaan. Se ei monta päivää verkossa kestä. Sinun veikkaus on vielä täysin mahdollinen. Niin. Se oli 3 kuhaa ja 2 lahmaa. Niin ei kyllä. Ei puhuta kuin 1 lahma. Niin. Niin. Haukea minä en veikana olla. Joo. Kuhahan se täällä. Taisi olla siinä. Tahtoo vielä tuo alaa, jos siellä sattuu lantua. Ei täällä oo. Joo. No, aika lähelle saa arvoa. No on. Eli 4 kuhaa ja 1 lahna. Eikö niin? Menihän se nyt kuhaakin yritä. Meni. Joo. Syömistä joksiin aikaa. Ja yksi verkko tosiaan 60 metriä pitkä, 5 metriä korkea. 6-5 oli tuo. Minun mielestä oikeastaan paras kala savustettuna on tuo lahna. Ja kuha pannulla. Vetämään tätä narua tästä. No, vedäänkö? Takaisin pyyntiin. Tämä on ihan lystiä homma. Paikka on tuiskuttanut aika korkeitakin lumikinouksia tänne. Tuonkin verran lunta vielä. Lupas jopa 4 astetta lämmintä. Ja tästä kyllä lähtöä nämä lumet. Oli ihan vaan sinne. Suolet pois. Meinaa vielä lähtee uimaan. No, mua lähtee kun se vileeraa. Levoski. Haluaa. No joo, tuo se lähtö sitten, kun se vileero. Ah.
mikä on veikkaus seuraavalla kerralla, kun käyt? Jos mä lauantaina käyn, tässä miehet on keskiviikko. 3, 2 kuhaa. Minä sanon, että 3 kuhaa. Ja 1 lahna. Paikka on aika paljon tämmösiä reikiä. Nämä, niitä UV-avantoja. Ei mitään, kiitos tavoin kun seurailitte siellä, niin nähdään tuossa jossain vaiheessa. Niin, siinä oli tommonen pieni kuvauksellinen juttu, minä lähdin nyt juoksemaan.